Kaukana pohjoisessa jäisen tuulen vyöryessä yli karujen maisemien syntyi tarina tuntemattomasta viikinkisankarista. Hänen nimensä oli Harald Varjosydän, hänen taistelunsa tuleva kohoamaan legendaksi. Haraldin tarina alkoi kaukaa saarilta, joita ympäröivät jäävuoret ja myrskyiset meret. Hänen isänsä oli suuri soturi, mutta Haraldin kohtalo oli kirjoitettu vielä rohkeammaksi. Nuorena Harald lähti retkelle tuntemattomille maille etsien mainetta ja kunniaa. Hänen miekkansa välkkyi auringon valossa, kun hän astui maihin vieraiden rantojen hiekalle. Taistelut seurasivat häntä kuin varjo, mutta hän ei pelännyt. Hän oli kuin myrskyn silmä, joka tuli voittamaan. Haraldin maine kasvoi kauas yli merien. Hänen nimensä kantautui kylästä kylään kertoen tarinoita hänen rohkeudestaan ja voitoistaan. Hän taisteli lohikäärmeitä vastaan ja voitti jättiläisiä. Hänen miekkansa terä viilteli läpi vihollisten rivien kuin tuhoava myrsky. Mutta Haraldin suurin taistelu oli vielä edessä. Hän kohtasi vihollisen, joka oli kuin varjo hänen omasta sielustaan. Pimeys yritti niellä hänet, mutta Haraldin sydän oli vahva kuin teräs, jota hän kantoi kädessään. Hän taisteli viimeiseen hengenvetoon asti. Rohkeus ja voima sykkivät hänen suonissaan kuin tulinen virta. Lopulta, kun taistelu oli ohi ja vihollinen voitettu, Harald seisoi voittajana kunnian kukkulalla. Hänen nimensä kaikui yli maiden ja merten, ja hänen tarinastaan tuli legenda, joka kantoi hänen nimeään kauas tuleville polville. Harald Varjosydän, tuntematon viikinkisankari, oli osoittanut maailmalle rohkeuden ja voiman voittaa kaikki esteet, olivat ne sitten maallisia tai henkisiä. Ja hänen tarinansa jäi elämään ikuisesti, kuten tuulen huuto kaukaisilla vuorilla.